Ja Keijo Viilo ja tutkimuspäällikkö, ja me ollaan nyt passattu yksi testi ajo tähän niin, että siellä on valmiina syötteet tuolla kuljettimella ja syöttimellä, ja tässä ajetaan nyt yksi sellainen ihan meidän normaalin ohjelman mukainen murskaustesti. Tässä on GP300 Extra Course Linereilla, eli se on niin kuin toisen vaiheen murskausta. Ja kivikoko on tuommoinen 64-200 milliä. Jarmo Eloranta, mä tutkimusjohtaja. Sen verran sanoisin vielä, että tosiaan, että niin kuin näette, niin meillä on erivärisiä kiviä täällä, ja se on niin kuin merkittävä asia, että me pystytään niin kuin testaamaan eri kivilaaduilla ja määrittelemään näiden koneiden niin kuin suorituskykyä. Täällä on esimerkiksi nähtävyys parasta kalkkikiveä, Vatavuoren kiveä ja sitten Nokian Granadion kiveä.